Huomenta, isäntä. Huomenta, Eren. Aamiainen alakerrassa, jos haluat sitä. Ei kiitos. Hyvää huomenta, herra Shamrock. Hei tyttö, mitä sinä teet? Heräsin juuri. Entä sinä? Katsoin Oriin puhetta. Hän oli oppipoikani, muistatko? Unohdin, että sellainen oli sovittu. En minäkään ennen kuin tänä aamuna. On niin aikaista, mutta hän on tehnyt uskomatonta työtä. Aivan. Miten silmäsi voi? Harpi menee pian pois. Se on hyvä. Onko jokin tehtävä, jonka haluat minun hoitavan? Etsin neiti Malhaijaa. Hän olisi mahtava liittolainen. Neiti Malhaija? Hän asuu piilossa olevassa kylässä. Salamyhkäisyyden ja luottamuksen kylässä. Ja myös aseiden kylässä. No, missä hän sitten asuu? Pohjois-Egyptissä. Missä tarkalleen? Siinäpä se onkin. En tiedä. Oletan, että hän asuu täällä päin. Etsikää vain yksinkertaisia poikkeavuuksia ja teidän kannattaa ottaa joku mukaanne. Ihmisiä katoaa usein tuolla päin. Selvä. Luulen, että pärjään kyllä. Nousen seuraavaan junaan. Mestari, minne olet menossa? Juna-asemalle. Uskon, että pidät tämän talon ehjänä, kun olen poissa. Eikö niin? Tietenkin. Shh. Luojan kiitos. He lähtivät. Kuka lähti? Ja kuka sinä olet? Anteeksi, tämä on varmaan outoa sinulle. Olen Sierra. Ja poliisit ovat tavallaan perässäni ja olen velkaa rahaa eräälle virastolle. Voin ottaa maksamaan sen takaisin. Häh? Tosin, tarvitsen apuasi. Millä? Ole avustajani. Avustajasi? Olet turvassa poliisilta. Miten voi luottaa sinuun? Eila Yang, Phoenixin viraston toimitusjohtaja. Teen palkkiota huvikseni. Tehtävämme on luovuttaa rikollisia, mutta sinä et kiinnosta minua. Et kuulu nykyiseen tehtävääni. Mikä sitten on? Etsimme jotakuta Egyptistä. Lippusi maksetaan. Se on täysin turvallista. Tarvitsemme vain toisen todistajan. Minä en riitä. Minä luulen, joko tämä tai vankeus. Hän on siis menossa tuohon tuntemattomaan kylään. Lähetä vakoja sen lähelle. Neiti Malhaija ei ota puolta, mutta haluan olla varma siitä. Mutta mestari, eikö olisi parempaa jättää heidät? Sitä paitsi en usko, että hänen kimppuunsa hyökkääminen olisi viisasta. Ovella kuten aina. Olet ihastuttava. Minulla on muitakin ideoita. Teit hyvin.